Suomi on jakautunut liikaa menestyjien ja leipäjonojen maaksi. Nyt jos koskaan olisi aika saada sellainen perusturvajärjestelmä, jossa oikeasti ihmisten kannattaa lähteä myös pois sieltä perusturvalta. Meidän on aika torjua myös sukupuolittuneita ongelmia tässä yhteiskunnassa. Liian monet nuoret miehet putoaa koulusta ja liian monet naiset ei pääse kiinni työelämään. Sen sijaan me pitäisi pystyä uudistamaan vanhempainvapaita ja vanhemmuuden kustannuksia niin, että naisten kannattaa lähteä töihin ja miesten kannattaa myös olla lapsia hoitamassa kotona. Sitten on oikeasti tärkeää huomata, että köyhyys ei pysähdy Suomen tai Euroopan rajoille. Nyt jos koskaan olisi vihdoin aika lähteä siihen tavoitteeseen, johon Suomi on sitoutunut YK-tasolla, eli saada meidän kehitysyhteistyövarat nostettua sinne 0,7 bruttokansantuotteesta. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää oikeasti olla globaalisti vastuuntuntoisia. Meidän pitää pitää huolta niistä, joilla todella tässä maailmassa menee heikoiten. Mä oon Maria Ohisalo ja mä haluan poistaa köyhyyden nyt jos koskaan.